Se olisi taas Oscar-gaalan aika ja kyllähän te tiedätte, mitä se tarkoittaa. Kello tulee se jotain 3 aamuyöllä ja sä kömmit sinne sohvan nurkkaan, tai telkkari just niin kovalle, että sä itse kuulet sen, mutta niin hiljaiselle, että kukaan muu ei herää siihen. Sulla on siinä varmaan jotain mässyä ja sä katot sitä Hollywood-glamouria ja taas 6 aamuyöllä suutut, kun väärä leffa on jälleen kerran voittanut. Good times, vai mitä? Mutta miksei siellä parhaan vieraskielisen elokuvan kategoriassa sitten koskaan ole mitään suomalaista ehdokasta, koska olisi ihan kiva kannustaa jotain omia. Niin miten sinne sitten pääsis? Siihen mä koitan tässä saada jonkun vastauksen niin läpinäkyvästi kuin osaan. Se Oscar-gaala, eli se Jenkkien elokuva-akatemian palkintojenjakotilaisuus on monelle elokuvista tykkäävälle oikein sellainen vuoden kohokohta. Niin ja kaikkihan elokuvista tykkää, niin olisihan se kiva, että siellä olisi joku Suomi-filmi, jonka puolesta jännittää. Mulla on tavallaan mielessä yksi tyyppi, joka voisi selittää, että mitenkä sinne ehdolle pääsee, mutta mä et löydä sille mitään puhelinnumeroa mistään. Tässä kohtaa voisi vaikka katsoa, että mitkä maat tällä kertaa on päässyt ehdolle. No siellä on Meksiko, Puola, Japani, Libanon ja Saksa. Mutta nyt siellä saattaa joku ajatella, että hetkinen, minähän luin, että joku elokuva on valittu Suomen Oscar-ehdokkaaksi. Ja niin, tavallaan valittiinkin. Se oli se Armo Murhaaja. Noista vammaista puhutaan jotenkin välillä vähän ehkä epäselvästi, koska se, että täällä valitaan jotain, niin se tarkoittaa sitä, että elokuva pääsisi varsinaisesti Oscar-ehdokkaaksi siinä mielessä, missä se yleensä käsitetään. Mä en nyt ihan tasan muista, miten se asia hoidetaan, niin mä nyt kaivan esiin sen alkuperäisen tiedotteen siitä, että mitenkä se on mennyt, ja siinä todetaan näin, että elikkä se Yhdysvaltojen elokuva-akatemia pyytää kaikkia maita nimeämään jonkun filmin tarjolle, ja sitten tällainen filmikamari kutsuu kaikkia Suomen elokuva-alan heppuja koolle raadiksi, joka sitten valitsee yhden elokuvan, joka pääsee sitten mukaan siihen Jenkkien akatemian harkintaan, että mitkä oli sitten varsinaisia gaalassa nähtäviä ehdokkaita. Viime vuonna sinne ehdotettiin Suomesta Tom of Finlandia ja edellisvuonna sitä Hymyilevää miestä. Kumpikaan niistä ei kuitenkaan päässyt ehdokkaaksi. Mutta minkä tähden ne meidän elokuvat ei niille kelpaa? Sitä mä halusin kysyä siltä yhdeltä asiantuntijalta, mutta mä en löydä edes mailiosoitetta sille mistään. Mutta tässä ohella mä tein todella uskottavaa tutkivaa journalismia ja laskin aivan omin kätösin, että kuinka hyvin ne muut Pohjoismaat on näissä skaboissa pärjännyt. Ja heti tässä huomaan, että katsellessa, että Ruotsilla on ollut jo 16 ehdokasta ja voittojakin jo 3. Katoin, että Tanskallakin on 3 voittoa ja 12 ehdokasta. Norjakin on ollut ehdolla 5 kertaa, mutta ne ei ole koskaan voittanut sentään. Joo, no nythän mä huomasin, että täällä Wikipediassa olisi ollut tänne valmis artikkeli, mistä olisi voinut katsoa, että kuinka monta millekin maalla on ollut ehdokkuutta ja voittoa, mutta tulipahan nyt hukattua tämäkin aika tähän omaan laskemiseen. Tiedättekö, montako kertaa Suomi on ollut ehdolla tuossa kategoriassa? 1 kerran. Ja se oli tää leffa, Aki Kaurismäen Mies vailla menneisyyttä. Toki silloin kerran oli myös se lyhyt elokuva ehdokas. Mutta miksi tämä on se ainoa? Mun arvaus on se, että siihen on vaikuttanut 2 syytä. Ja ne on 1, se, että Kaurismäki on kuitenkin ulkomaillakin aika tunnettu ohjaaja. Ja 2, tämä oli silloin jo aiemmin voittanut Grand Prix-palkinnon Cannesin elokuvajuhlilla. Tässä kohtaa voisi olla se asiantuntijan paikka avata tätä hommaa mulle. No, sain lopulta Twitterin direct-viestillä kiinni elokuvatoimittaja ja tietokirjailija Kalle Kinnusen, joka työkseen seuraa näitä juttuja ja avaa mulle nyt vähän sitä, että mitenkä tämä skaba näistä Oscar-ehdokkuuksista oikein toimii. Mulla kävi hyvä säkä, koska Kalle oli just tulossa käymään aamutelkkarissa puhumassa Oscareista, ja koska mä oon laiska, niin oli kiva huomata, ettei mun tarvi järkätä mitään haastispaikkaa, vaan voidaan samalla jutella jossain ankeassa Ylen neukkarissa. Mua vaivaa siis tää asia, että nyt ollaan jo vuodessa 2019, ja edelleen se Mies vailla menneisyyttä on se ainoa suomalainen pitkä elokuva, joka on kelvannut Oscar-ehdokkaaksi. Mistä se johtuu, että me ei sinne päästä? Ei ole tehty tarpeeksi hyviä elokuvia, jotka myös olisi saanut näkyvyyttä. Pitkän ulkomaisen elokuvan Oscar-ehdokkuuden saaminen edellyttää tosiaan niin kuin sen lisäksi, että leffa on hyvä, niin sen, että se todella tulee esille maailmalla. Ja se, että se tulee esille maailmalla, edellyttää, että se on jossain festareilla, niin kuin arvostetuilla festareilla maailman esi-illassa. Otetaan hyvin vastaan, myydään, eli ostetaan useisiin maihin, kuten Yhdysvaltoihin, levitykseen, eli siellä nähdään myös kaupallista potentiaalia. Onko jotain tiettyjä asioita niin kuin meidän elokuvien niin kuin sisällöissä tai aiheissa, joilla me voitaisiin parantaa meidän mahdollisuuksia? Siinä niin kuin on tosi vaikea laskelmoida. Et sen voi sanoa, että ne leffat, mitkä on tehty niin kuin paikalliselle, kotimaiselle yleisölle niin kuin selkeästi, että ne soittelee niin kuin suomalaisten kelloja, niin ne todennäköisimmin ei ihan sellaisenaan sitten niin kuin, toimi maailmalla.
että niinku tavallaan semmoinen niinku universaali, yleismaailmallinen, helposti lähestyttävä aihe, josta voidaan kertoa hyvinkin friikki tarina, on niinku se. Me kuitenkin täällä aina keskenämme valitaan joku filmi sinne niinku tarjolle. Mitä tapahtuu sen jälkeen, kun sinne on ehdotettu jotain filmiä, jotta se pääsisi sinne niinku varsinaisiin ehdokkaisiin? No sen jälkeen sen leffan puolesta kampanjoidaan siellä näytöksiä näille tyypeille, jotka päättävät sitten että mitkä leffat pääsee sinne shortlistille ja sitten lopulta mitkä ehdokkaiksi. Siihen vaiheessa jo tarvitaan rahaa lisää, eli tyyppien pitää mennä paikan päälle, olla läsnä näytöksissä, järjestetään lisää näytöksiä, jos tarvitsee. Kuinka iso vaikutus noilla aiemmilla niin kuin festaripalkinnoilla on siinä, että sua pidetään niin kuin... Se on se näkyvyyden, niiden kautta sitä näkyvyyttä saa ja ilman sitä, niin kuin, että saat jotain festarinäkyvyyttä tai jotain laajaa levitystä muuten, niin ei sua niin kuin olemassa. Miten ollaanko me nyt sun mielestä menossa parempaan suuntaan siinä mielessä, että joku vuosi tässä lähivuosina voitaisiin niin kuin jännittää jonkun suomalaisen puolesta? Siis ihan vilpittömästi kyllä, että ei siinä tarvitse niin kuin nostaa suomalaista elokuva-alaa mitenkään ohjelmallisesti todetakseen, että kyllä 10 vuotta sitten suunnilleen niin kuin alkanut sellainen nousu, jossa niin kuin, kun se leffoja, mitä tehdään, niin se kirjo on niin laaja ja siellä on niin kuin tosi erilaisia tekijöitä. Ja Suomessa tehtävien leffojen kirjo on tällä hetkellä mun mielestä niin kuin ihan oikeasti mielenkiintoisempi kuin vaikka Ruotsissa. Et ei siellä tehdä niin kuin armonmurhaa ja tyyppistä leffaa. Oikeasti. Tiedätkö sä muuten, että sut on tosi vaikea saada kiinni, kun sulla ei ole mitään nettisivuja? Mä oon miettinyt tätä asiaa. Okei, mutta jos näiden näkemysten perusteella pitäisi vääntää suomalainen Oscar-ehdokas, niin mä ehkä tekisin jotain tällaista. Ensinnäkin siinä olisi joku myös ulkomaalaisille helposti lähestyttävä aihe. Sitten siinä olisi ohjannut joku heppu, jonka ne jo tuntisi siellä Los Angelesissa. Ja sitten siellä haettaisiin jostain festivaalit palkinto, ja sitten ennen Oscareita sitä pakotettaisiin joka tuutista Jenkeissä. No mutta saa nähdä, onko siellä jatkossa enemmän Suomi-leffoja ehdolla. Ainakin Kalle oli sitä mieltä, että ala olisi menossa hyvään suuntaan. Se suurin mielenkiinto siinä gaalassa varmaan keskittyy siihen pääpalkintoon, eli paras elokuva-kategoriaan. Mä tein mun Instagramissa sellaisen kyselyn ja suurin osa siihen vastanneesta oli sitä mieltä, että se olisi se A Star Is Born. Niin, mutta mikä teidän mielestä voittaa sen? Kirjoittakaa vaikka sinne kommentteihin. Aloitetaan siitä vaikka oikein kunnon tappelu siellä. Mutta seuraavalla kerralla taas tai muuta. Mutta kiinnostaako ainoa suomalainen kokoillaan elokuva, joka on kelvannut Oscar-ehdokkaaksi? Jos sattuu kiinnostamaan, niin ettei sitä kerro kenellekään, että mä oon näyttänyt teille, mutta tämän elokuvanhan pystyy katsomaan aivan ilmaiseksi netistä tällaista sivulta kuin areena.yle.fi. Kelatkaa sitä.